Joo, moro vaan taas. Viikon olut numero 2. Se sitten jääkin viimeiseksi, mutta semmonen tänään. Pilsner Urquell. Netistä varmistettu, että toi lausutaan Urquell. Ei tämmönen tyhmä eläkeläinen muuten mitään ymmärrä. Tsekkiläistä olutta. Ei mitään kokemuksia tämmöisestä aiemmin. Original Pilsner 1842. Onkohan siihen mennyt parasta ennen? Se on kamala vanha. Se on muuten kummaa, kun toi oluen avaaminen, se on sit mukava ääni. Ihan niinku juhannuksena vaimon kanssa juotiin pieni pullo mietoa kuohuviiniä, kun sen nätisti avaa sen ja se korkki irtoo, kuuluu se plop, niin se vaan on hieno. No niin, tsekkiläistä olutta. En muista, koska olisin tsekkiläistä yleensä juonut. Sen vähän mitä mä juon, niin kaikkein enemmän mulla on ollut kukko-olut. Raikas, hieman kirpeä, no siinä on se oluen ensipuraisu kyllä tässäkin. Hiukan kirpeä, mutta samalla jo pehmeä. Onko se mahdoton yhdistelmä? Minusta ei. Jälkimaku kestää pitkään. En osaa oikein eritellä paremmin. Voiko oluesta sanoa, että jälkimaku on vähän kuin tamminen? Ja tätä humalaa on hieman enemmän kuin siinä ensimmäisessä viikon oluessa. Enpä sit huomannut tietenkään ennen kuin avasin kameran. Tai oikeastaan puhelimellahan mä nyt tuossa kuvaan. Mutta tääkin on ihan vaan vettä, ohramallasta ja humalavalmistetta. Anteeksi. Ranneke huutaa tuolla päivälääkkeessä. Joo, olutta ja pillereitä. Siinähän se eläkeläisen päivä kuluu. Joo, mutta tää on varsin hyvä. Kuten sanottu, raikas, sopivalla tavalla, hieman kirpeähkö. Hiilihapon määrä, sekään ei ole liiallinen, humalaa sopivasti. Tähän on oikeastaan aika hyvä. Pilsner Urquell. Voisin muuten hankkia tämmöisen uudelleenkin, mutta tässä mun viikon oluessani on se idea juuri, että joka viikko, anteeksi, joka viikko erilainen olut. Katsotaan paljon, no kyllähän niitä oluita riittää, että ei taida mun elinpäiväni riittää siihen. Mutta se ei ole tärkeää. Joo.
Pilsner Urquell. Hinnasta en tiedä. Tämä on Lidlistä ostettu, eli ei ole varmaan kallista. Hintaa tietämättä menen ja heitän, että hinta-laatusuhde ihan kohdallaan. Kokeilkaa.